siihen kuuluu työhyvinvointi, että jos sä lähdet kotoa, sä ajattelet, että jes, mä pääsen töihin. Sen jälkeen sun työkaverit huomioi sut töissä, sanoo huomenta ja kysyy vähän, miten meni. Ja sen jälkeen, kun se työpäivä on kulunut, se lähtee hyvillä mielin tosta niin kuin kotiin. Eli tavallaan se hyvä työpaikka antaa sulle sen niin kuin puolet siitä päivästä sellaista hauskaa aikaa ja kaikki toimii niin kuin hyvin. Se on se, mihin niin kuin yritys tähtää. Ihan mielellään tulee aina aamulla töihin. Joo, eli ollaan Ludocraftin puuhanurkkauksessa, eli tää on meidän työn tekemisen, voisiko sanoa, ydinpaikka. Tää on tämmönen monitila, jossa me tehdään kaikenlaista asiakaskoulutuksista, pelitestaamisesta, kuntopiireihin ja joogasessioihin lähtien. Eli täällä me viihdytään niin työssä kuin vapaallakin. Työ ja huvi kulkee käsi kädessä. Tää on niinku rakas harrastus, josta on tullut niinku vakavasti otettava duuni.